No niin, tervetuloa uuden askarteluvideon pariin. Tällä kertaa ollaan vapputunnelmissa. Katsotaan, millaista vinkkiä meillä tällä kertaa teille kaikille kotiaskartelijoille on antaa. Mulla onkin tänään taas tuttuun tapaan Joona seuranani askartelemassa. Mites Joona, ootko sä vapputunnelmissa? Kyllä, totta kai. Vappu on kivaa. No niin, no se on kiva, kun sä oot noin innostunut. Nimittäin tänään me taidetaanpi tehdä muovipussista, villalangasta ja teipistä laskuvarjo. Laskuvarjo, vau! Wow! Mahtavaa! Kyllä niin, eli ensimmäisessä vaiheessa otetaan muovipussi ja lähdetään leikkaamaan sitä kahteen osaan saumoja myöten. Oho, ei se sauma ollutkaan tuossa. Nyt. No niin, nyt kun meillä on tässä muovipussi leikattuna, niin seuraavaksi aletaan tekemään tästä laskuvarjoa. Ja sitä varten tarvitaan vähän isompi kokoinen kirja, jonka avulla piirretään ääriviivat ja tehdään sitä myötä tämä itse laskuvarjo. No niin, ja sitten leikataan kutakuinkin vapaalla kädellä ja kutakuinkin näiden piirrettyjen rajojen mukaisesti tämä pohja täällä irti. No niin, ja sitten seuraavaksi meidän tarvitsisi saada tästä neliön muotoinen, joten otetaan täältä reuna ja nurkka. Lähdetään sitä sitten taittamaan näinikkäästi. Huomataan, että sinne jää tämmöinen pieni ylimääräinen kaistale. Joo. No niin. Oppa sä innokas ja nopea askartelija. Taas oot mua edellä. Mutta tosiaan, niin kuin huomataan, niin leikataan täältä tämä ylimääräinen kaistale irti. No niin, ja sitten kuten huomaamme tämän avatessamme, meillä onkin neliö ja siitä saadaan tämä itse laskuvarjo. Ja seuraavaksi otetaan esille kuulakärkikynä, jolla tehdään tänne neliön reunoihin pienet reijät. Aha. No niin. No niin, ja seuraavaksi otetaan esille villalankaa, josta leikataan 4 noin 30 sentin pituista pätkää. Saadaan laskuvarjoon narut. Yes. Näin. No niin, ja seuraavaksi otetaan nämä leikkaamamme langanpätkät ja ujutetaan ne näistä reunoihin tekemistämme reijistä lävitse. Ja tehdään pieni solmu niin, että ne langanpätkät itse kukin sitten pysyvät täällä paikallaan. Näinikkäästi. Niin otetaan kaikki 4 langanpäätä yhteen. Ja sitten ne sidotaan ja kiinnitetään teipillä laskuvarjohyppääjään kiinni. Jokainen voi omassa kodissaan etsiä sen sopiva hahmo. Teipataan tämä solmun pää laskuvarjohyppääjään. Selvä. Mulla onkin tällä teippiä. Otetaan oikein kunnolla teippiä. Vielä vähän. Pysy ukko. No niin, eli sit seuraavaksi etsitään vaikka omasta pihapiiristä semmonen sopivan korkea paikka, josta lähetetään laskuvarjohyppääjä liikkeelle. Eli laskuvarjo kauniiseen käteen ja hyppääjä päällimmäiseksi ja lähetetään matkaan.